Tänään harjoitellaan desimaalilukujen pyöristämistä, ja desimaalilukujen pyöristämisessä pätevät samat säännöt kuin kokonaislukujenkin pyöristämisessä. Mieti, mikä desimaaliluku kuvassa näkyy punaisella pisteenä. 6 kokonaista ja 1, 2, 3/10, siis 6 kokonaista 3/10. Nyt jos tämä luku pitäisi pyöristää kokonaislukujen kokonaisten tarkkuuteen, se tarkoittaa sitä, että luvussa ei ole yhtään pienempää lukua kuin ykköset, eli kokonaisluvut. Siis luku pitäisi tästä kohdasta panna poikki. No onko 6,3 lähempänä 6 vai 7? No aika helppoa, se on lähempänä 6, joten 6 kokonaista 3/10 on noin 6 kokonaista. Huomaa, että pyöristyksen merkki on tuollainen aaltoileva yhtäsuuruusmerkki, joka tarkoittaa, että lukua on pyöristetty. Missä kohtaa lukusuoraa, eli mikä desimaaliluku on nyt kyseessä? Desimaaliluku on 6 kokonaista 5/10. Nyt jos tämä pitäisi pyöristää kokonaisten tarkkuuteen, eli kokonaiset ovat viimeinen luku, joka siinä on, niin meille tulee ongelma. Tämä on täsmälleen puolivälissä 6 ja 7 välillä, joten matemaatikot ovat tehneet päätöksen, että tällaisessa tapauksessa aina pyöristetään ylöspäin. He olisivat voineet päättää toisinkin, mutta on päätetty, että aina puolivälistä pyöristetään ylöspäin. Niinpä 6,5 pyöristetään noin 7 kokonaiseksi. Pyöristetään 16 kokonaista 7/10 ykkösten tarkkuuteen. Siis ykköset ja kympit ja pilkun jälkeenhän meillä oli 10-osat. Ja nyt halutaan ykkösten tarkkuuteen, eli ykkönen on viimeinen luku, joka luvussa pyöristyksen jälkeen näkyy. No, seuraava luku on 7. Onko 7 lähempänä 6 vai seuraavaa lukua? Tämä luku pyöristyy noin 17, koska 7 on lähempänä seuraavaa täyttä lukua. Otetaan uusi esimerkki. 21,98 pyöristetään se ykkösten tarkkuuteen, eli ykköset on viimeinen luku, joka näkyy. Mikä tästä tulee? Siitä tulee noin 22. Pyöristetään nyt tämä luku 10-osien tarkkuuteen. Siis tässä oli 10-osia. Se on siis viimeinen luku, joka luvussa näkyy. 8 on lähempänä seuraavaa kokonaista lukua, joten 2 kokonaista 38 pyöristyy noin 2,4 kahteen kokonaiseen 40. Entäpä sitten tällainen luku, jos se pitäisi pyöristää 10-osien tarkkuuteen, siis 10-osat on viimeinen luku, joka siihen jää. 2 on lähempänä alhaalla olevaa lukua, joten se pyöristyy noin 4,6. Onnea matkaan!